Rauno Haapalaa ja viljelemme kasvinviljelytilaa tällä hetkellä. Ja luomussa olemme olleet jo reilu 30 vuotta. Ja edelleen haluamme kehittää luomuviljelymenetelmällä tätä tilaa. Ja pääkasveina on puhdas kaura ja sitten myöskin joudumme valitsemaan tämän gluteenittoman kierron. Eli meillä ei ole gluteenisia viljoja ollenkaan sitten viljelykierrossa. Luomuviljelijänä aina haluaa sitä ajatella, että me saataisiin mahdollisimman ympäristöystävällisesti tuotettua laadukasta elintarviketta ja elintarvikeraaka-aineita. Ja ympäristöasiat on minua aina kiinnostanut ihan alusta asti. Ja nyt kun nämä, missä nyt ollaan, niin tämä alue on aikanaan raivattu pelloksi kovalla työllä ja on aika paljon kustannuksiakin, niin eihän me haluta näistä luopua, vaan me halutaan kehittää näitä viljelysysteemejä siihen suuntaan, että me pystyttäisiin jatkamaan ja saamaan jopa paremmaksi nämä tai parannettua sillä lailla, että näitä olosuhteita, mutta kuitenkin se ottaa huomioon, että näitä rajoituksia, mitä todennäköisesti on tulossa. Me olemme lähteneet sillä lailla niin kuin systemaattisesti nyt katsomaan, että mitkä on ne tärkeimmät asiat, mikä on se tärkein kohde, millä saamme parannettua tätä niin kuin maan kasvukuntoa. Sitä kauttahan me saamme ympäristöhyötyjäkin myöskin, eli ojituskuntoon, maan rakenne. Ja nyt meillä on ensimmäiset syksyllä otetussa maanäytteissä ne ensimmäiset tämä laaja maaperäanalyysi, eli maan NIR-analyysi. Mielenkiintoisia lukuja, mutta tulkinnassa on vielä paljon opettelua. Haetaan sitä monipuolista kiertoa, siis viljelykiertoa monipuolisuutta sillä tavalla, että on monia kasvilajeja, lajikkeita. Ja sitä kautta pyritään niin kuin saamaan sitä satovarmuutta ja myöskin mitä enemmän sitä opiskelee, niin on havaintoja, että tämmöinen kumppanuuskasvit ja se on niin kuin tulevaisuutta. Ja siellä on niin kuin tuholaisia ja tauteja vastaan niin kuin enemmän niin kuin kasveilla silloin mahdollisuus selvitä niistä ja vaihtelevissa olosuhteissa. Ja nämä äärevät olosuhteet muutenkin niin kuin tavallaan kannattaa tehdä niitä testejä, että mitkä niin kuin viihtyy. Ja sitten kun monipuolinen seos, niin sehän antaa mahdollisuuden aina vaihtelevissa sääolosuhteissa myöskin saada sitä satoa aikaa. Meillä on tavoitteena niin kuin sillä tavalla taloudellisilta pohjalta lähtien tätä miettiä, että me katsotaan ne heikoimmat kohdat ja niitä niin kuin korjataan ja vähitellen saadaan niin kuin koko kaikki lohkot niin kuin siihen hyvään kasvukuntoon. Mutta se on pitkä tie, siinä ei ole mitään oikoteita tavallaan. Et siinä täytyy niinku varautua, että siinä joutuu useamman, tai niinku monta kasvukautta joutuu näihin asioihin paneutumaan.